esitän kysymyksiä. Liiku sen esimerkin mukaan, kumman luulet olevan oikein. Suomi voitti jääkiekon MM-kilpailut A vuonna 2011 vai B vuonna 2012? Suositeltava aterioiden väli on A noin 3 tuntia vai B noin 5 tuntia. Puolentoista litran Coca-Cola-pullo sisältää A noin 30 sokeripalaa vai B noin 60 sokeripalaa. Jatkuva univaje A heikentää muistia ja tarkkaavaisuutta vai B alentaa sokerin sietokykyä ja aiheuttaa painon nousua. Vuotiaiden tulisi liikkua päivittäin A ainakin 60 minuuttia vai B 20-40 minuuttia. Nuuskan käyttö A vähentää lihasmassaa vai B nostaa testosteronitasoa.